selkeä tilanne. Jukka ajoi tänään uuden Enka 11.9 solmua. Paljon nopeus nyt. Nyt on 5-6 välillä. Tuuli vaihtelee vähän voimakkuudeltaan. Mitä purjeet? 7. Mitä purjeet? Etelästä tuulee. Ei ole enää varmaan 6-7 metriä. Isossa 2 reiviä. Keulassa fokka auki. Suunta 90 suoraan itään. Vielä 80 mailia Gioniin. Kello on 23.30 Espanjan aikaa. Päivämäärä 9. päivä kesäkuuta 2013. Olisiko siinä sopiva raportti? Nauhoitus loppuu tähän.